Se hetki, kun haluaa vaihtaa pakan kiekosta toiseen tai muuten vaan irrottaa pakan. Se hetki tulee meille kaikille fillaristeille jollain kohtaa vastaan. Tässä mulla on nyt uudella navalla varustettu kiekko, jossa on Maxis Minioni. Ja sitten vanha kiekko Spessun Slaughterilla varustettuna. Tää on tehtävä, mihin tarvitsee muutama erikoistyökalu. Erikoistyökalut on pakka-avain ja ketjuruoska. Pakka-avaimia on tämmösiä, mitkä on niinku suoraan kahvassa kiinni. Ja sitten on tämmösiä, mitkä on pelkkä hylsy. Nyt kiinteiden läpipulttiakselia aikaa. Silloin kun pakkaa irrotetaan, tää on kaikkein kätevi. Sitten jos on pikalinkkumalleja, niin joskus toi tappi ei mahdu sinne oikein siististä sisään, niin silloin tää hylsy on hyvä. Toinen, mihinkä tää hylsy on hyvä, on se, että noin SRAMin XD, onko se XD? On, XD-pakat. Niin ne on joskus tosi jumissa, niin siihen tarvitsee jonkun semmoisen impulssisysteemin paineilma, mutterivääntimen tai sitten akkumutterivääntimen, millä sen saa auki. Ne on joskus niin tiukassa, että sitä ei tahdo käsin saada auki. Nyt tänään on kyseessä Shimano HG-vapaaratas. Ja nämä työkalut on jokseenkin samat kaikille vapaaratastandardeille, joskin Kampanjanolo on tietysti oma tapauksensa. Sitten toki on spesiaalikeissejä, niin kuin tässä on esimerkiksi E13 pakan irrottamiseen tarvittava työkalu. Tämä tulee sen pakan mukana. Sen lisäksi tämä pakka-avain sopii ainakin suurimpaan osaan Centerlock-kiinnikerenkaista, eli jarrulevyäkin irrotellaan näillä työkaluilla. No mihin tätä ketjuruoskaa sitten tarvitaan? No, jos tuosta lähtee avaamaan tätä pakan lukitusmutteria, niin vapaa-ratasta se antaa myöden. Siihen tarvitaan tämä ketjuruoska. Se asetellaan sillä, että se on niinku sekä tämä alkuosa että tämä loppuosa. Parhaan pidon saa, kun ne on samalla rattaalla. Sitten pakkaa vain tonne ja pyöritetään lukkorakansa auki. Siinä. Sitten näissä erilaisissa vapaarattaissa, no käytännössä Shimano-malleissa, on aina joku asento, mihinkä nämä rattaat laitetaan. Ja nyt tässä vanhassa 11 vaihteeseen asti on oma tyylinsä, missä on tämä yksi tämmöinen kapeampi. Ja sitten niissä mikrosplaineissa, niissä on uuden muodin mukainen. Kannattaa katsoa tarkkaan, missä kohtaa ne merkit on. Eli näissä vanhoissa etsitään se semmoinen ohkaisempi ura. Ja sitten niissä mikrosplaineissa, niin siellä on ilmeisesti tuossa rattaan hampaan kyljessä semmoisia pallomerkkejä. Ei ole nyt näyttää sellaista. Mä oon vielä vanhan liiton kymppivaihdemies näissä Shimanoissa. Ketjuruoskaa korvaamaan. Ketjuruoska siis tämä perinnetyökalu. On kaiken näköisiä erikoispihtejä. En mä tiedä kannattaako. Tää oli hukka-investointi. Ihan näppärä työkalu, mutta hitaampi käyttää kuin toi tommonen perinteinen ketjuruoska. Periaatteessa tää siis tarttuu tohon rattaaseen. Ja oikeastaan tää on käyttökelpoinen lähinnä siinä tapauksessa, kun sitä SRAMin XD vapaaratasta otetaan paineilmamutterin vääntimellä irti, niin silloin tämä pysyy kiinni siinä, missä ketjuruoska saattaa sen iskun aiheuttama rekyylin ansiosta hypätä irti. Ja pakan asennus, etsitään se ohkaisempi sekä täältä rattaan puolelta että vapaarattaasta. Ja liuotetaan paikalleen.
Tää pakka näyttää olevan nyt kahdella tämmöisellä Spiderilla. Simona XT-pakka on yhdessä Spiderissa. Kaikissa niissä tahtoo olla näitä tämmöisiä irtopainoslehtiä. Ja näissä, näitä asentaessa sen lisäksi, että etitään se pienempi kolo tosta, niin ne tekstit tulee ulospäin. Sitten kun tää on tämmönen pelkkä peltilevy, niin se on se paikka, minkä tulee tämmönen spaceri. Nää on vähän pakkakohtaisia, toisissa on niitä spacereita enemmän kuin toisissa. Sitten on taas pelkkä levystä prässätty. Sitten näissä pienemmissä on jo valmiiksi toi tommonen spaceria vastaava muoto, jolloin siihen ei tule erillistä spaceria. Ja pienimmäinen. Ja nyt tämän pienimmäisen kohdalla ei enää näe, että onko se oikeasti siinä kapeen harjanteen kohdalla, se kapea kolo, niin sen täytyy katsoa, että se tosiaan painuu tuosta tasaisesti sitä seuraavaa ratasta vasten. Sitten vaan lukkorengas sormi alkuun. Pakka avoimella loppu. Nyt tähän päähän ei tarvii enää tätä, kun kiristetään, ei tarvita ketjuruoskaa, vaan se menee tuosta jo itsellään. Homma on valmis. Sitten ajamaan.